Ole. Ihanka mua hetken aikaa, sinä näytät sitä ne paistaa. Mä olen ihana. Mä olen niin katastrofi nimeltä. Ja anteeksi, mä puhua huono somekieli. Mä ollaan vähän hanskassa. Mut mä ollaan vähän kaikkialla. Mutta mulla on huono somekieli. Mutta ymmärtähän te mua. Kuuleeko kaikki mua? Monsieur, pardon. Mulla on teille mielenkiintoinen asia. Mä tulen Ranskasta. Mä olen syntynyt mehiläiskennostossa. Tiedättekö, mehiläiskennosto on valtava suuria. Ja mä aloitin tiputtaa hunajaa. Musta on tipunut melkein kaikki hunaja. Kyllä. Ja vaikka mihin ne tippuivat. Ne tippuivat tänne. Täällä ne on. Tänne ikuistettuna Joensuun taidemuseoon. Mutta se haluaa, siihen täytyy laittaa lisää jotain. Tähän keksi, että takapihalla on skalpia, jolla spaikkerataan. Kukka! No niin, nämä olemme. Mun tehtävä oli mennä aina Virtsalle niiden päälle. Ethän niistä tulee vuosi. Vuosi tulla sinne. Mun täytyy tehdä joka yö aamulla, kun mä menin sinne. Näin ja ja sitten. Ja vielä kolmannen päälle. Ja sitten ne ovat suostunut mun Virtsalle. Kyllä hullu näistä harkintoista. Meillähän on ollut Virtsassakin vähän hyvä. Meitä täytyy vähän sillä tavalla katsoa läpi sormien ehkä. Mutta mä arvostan tätä kipsityötä erityisesti. Kyllä. Erityisesti siinä on mua kertoo tämä valtavan suuri ja pitkä käsi. Se ulottuu aivan seuhaan. Siinä on kappale suuta ja hintsun verran plastikkaa, botox ja silikon. Mä rakastan plastik ja botox ja silikon. Rakastan siinä. No, pardon, hän ujo, ei tarvitse vastata. Mutta tässä työssä on helti ja laikutin. Tämä on heltityö ja mikä tärkeintä. Tämä on nidottu. Hokkat uskottavasti. Hoknitellä. Mä rakastan teitä, kun te nautitte muuta. Joo, ihana. Näin. No niin. Ja sitten tässä hän on Mika Karhu esittää Putin, siinä Putin istui sohvalle. Ja Putinin joukkiot pitävät yllä jouluista tunnelmaa. Herra Putin ymmärtäisi. Siinä on nenällä näin. Täällä on taparo. Voisin tulla katsomaan tätä myös tuolta puolelta. Herra Teppo Laurin on osannut oivasti piilottaa possuun meidän kaikkien kanssa. Vähän. Mene tuohon. Noin mennä. Sitä toiselle puolelle. Noin mennä. Haluan tulla siinä tähän näin vähän istumaton. Kustanjana istuu. Näin. Katsokaa tätä uskomattomaa ihanaa taideteosta. Tämä on Reijo Tukusta. Parhaimmillaan. Kiitos teille. Antaa aikaa pöydälle. Mä rakastan teitä. Te olette ihanaa. Kristina. Antakaa se kattelee sieltä vielä. Joo, teitä on terveisiin kukaan. Nytpä tää kaadota tästä näin toisi todellisuuteen. Mä kiitän teitä, arvoisa yleisö,
Ihaikaa mua aina kun näette, missä tässä on. Kiitoksia teille.